Oikein ihanaa päivää ja tervetuloa takaisin Lanttimatkat-kanavalle. Mä olin vaihto-opiskelemassa Koreassa tuossa vuonna 2011. Mä kirjoitin silloin sieltä blogia, johon mä aina välillä otin semmosia pieniä videopätkiä, ihan vaan tällainen point and shoot, että hei kaverit, missä me ollaan, mitä me tehdään. Ja latasin niitä sitten tonne YouTubeen ja upotin sieltä sinne blogiin. No, joka tapauksessa ne on edelleenkin YouTubessa ne videot ja mä sitten katoin niitä tässä yksi päivä ja olipa hauska jotenkin palata takaisin sinne siis 9 vuoden taakse. Ihan älytöntä, miten tää aika menee niin nopeasti ja hyvä, että on tullut otettua tommosia videopätkiä, koska en mä niitä tilanteita enää muistais ilman, että ne videopätkät olisi olemassa. Mä ajattelin tänään, että me käytäis vähän läpi sitä, että minkälainen oli mun vaihtokokemus Koreassa. Mä olin vaihdossa Ajun yliopistossa, lausutaan Ajou suomalaisittain, mutta Aju se sanotaan. Ja tää sijaitsee tuolla Suwonissa. Ja Suwon on semmonen noin puolen tunnin matkan päässä tuolta Seoulista, eli Korean pääkaupungista. En ihan tarkalleen nyt muista, kauanko se bussimatka kesti. Nykyään sinne kuitenkin sinne kampukselle pääsee siis metrolla Seoulista. Eli se on muuttunut tosi paljon. Mutta hirveän kiva paikka. Mä olin siellä siis yliopistovaihdossa Jyväskylän ammattikorkeakoululta, eli opiskelin siellä Jyväskylän ammattikorkeakoululla matkailua ja hain sitten sinne Koreaan opiskelemaan Koreaa, korealaista kulttuuria ja myös matkailua. Mä otinkin siellä 4 kurssia ja nämä oli korean kieli, sitten oli korealainen yhteiskunta ja politiikka, sitten oli matkailu ja sitten mä vielä otin taekwondo. Taekwondo oli kivaa semmoista vastapainoa sille opiskelulle siellä. Se opettaja puhui ainoastaan koreaa, joten välillä meni vähän ohi, mutta totta kai se on aika semmoista, että voi näyttää mitä tehdään. Ja se oli kyllä hirveän kivaa. Mä mietin sen jälkeen, että pitäisiköhän opiskella taekwondoa, tai siis harrastaa taekwondoa Suomessa, mutta jostain syystä se on nyt sitten kuitenkin jäänyt. No, eihän se tietenkään koskaan ole liian myöhäistä. Mä näytän tässä videolla muutamia noita videopätkiä, mutta varoituksen sana, ne on siis todellakin huonolaatuisia. Tuolloin 9 vuotta sitten mä kuvasin siis semmoisella ihan peruspokkari-kameralla. Ei ollut kovin hienoja vaihtoehtoja silloin vielä olemassa, joten koittakaa kestää, mutta ne on ihan hauskoja. Ihan ekoilla viikoilla meillä oli paljon tämmöistä tutustumista korealaiseen kulttuuriin. Siellä oli tämmöinen tutorijärjestelmä, ihan samanlainen kuin meillä Suomessakin. Eli paikalliset opiskelijat sitten oli järjestänyt meille erilaista ohjelmaa. Käytiin yhdessä baarissa, ihan siinä lähellä, vähän tämmöistä tutustumisiltaa, ja sitten käytiin erilaisilla nähtävyyksillä, ihan tuossa Suwonissa ja sitten myös Seoulissa, koska Seoul on niin tosi lähellä. Ja eniten sitä kontaktia niihin paikallisiin saikin nimenomaan sitten näiden tuutoreiden kautta. Et mulla oli kavereita sitten vaihtareista, parhaat kaverit oli Suomesta, Hollannista ja Yhdysvalloista, mutta sitten oli ihan kaikkialta maailmalta ihmisiä. Siellä oli, olisiko ollut 200 vaihtaria, siis tosi paljon ulkomaalaisia ja opiskelijoita tuossa yliopistossa muutenkin valtavasti. Se oli se kampus ihan jotain muuta kuin mitä Suomessa tottunut, niin kuin Jyväskylässä Jamkin kampukseen verrattuna, että siellä oli niitä rakennuksia valtavasti. Siinä oli oma sairaala siinä kampusalueella ja siellä oli niin kuin joku varmaan 5 ruokalaa ja Burger King ja kauppa ja sitten nämä dormit, eli me asuttiin siellä yliopistoalueella, mikä oli myös mun mielestä aika kiva, että ei ollut tosiaankaan pitkä matka sitten sinne oppitunneille. Koreassa tämä lukuvuosi alkaa keväällä ja myös me vaihtarit tultiin sitten keväällä sinne Koreaan. Ja tällainen uuden lukuvuoden alkajaisiksi siellä mainostettiin paljon erilaista kerhotoimintaa. Siellä oli myös jonkinlaiset opiskelijavaalit ilmeisesti tulossa ainakin niistä tansseista ja muista päätellen, mitä siellä oli. Mä liityin sitten 2 kerhoon. Mä liityin Japani-kerhoon ihan siitä syystä, että mä osasin japania, mutta mä en osannut koreaa. Joten mä ajattelin, että mä voisin käyttää sitä japania, että mä tutustuisin sitten niihin paikallisiin myös siellä. Ja sitten mä liityin kuoroon. Mutta mä kävin vaan yhdessä kuoroharkoissa. Se ei sitten ehkä ihan ollut mun juttu. Ne kaikki biisit sillä lukukaudella tulisi olemaan semmoisia korealaisia kuorolauluja. Niin mä ajattelin, että en mä ehkä sitten ei mulla ehkä aika riitä sit kuitenkaan niiden opiskeluun, että ehkä mä teen mieluummin jotain muuta, joten se kuorohomma sitten jäi. Mut Japanikerros mä olin ja kävin aina niissä kokoontumisissa. Meillä oli semmonen niin kuin mökkireissu oli yhden kerran ja ihan siis
parhaita kavereita tuli niistäkin tyypeistä, koska monet esimerkiksi siellä kerhossa ne ei puhunut englantia, mutta ne puhui japania. Niin sitten oli hirveän kiva, että oli se joku yhteinen kieli kuitenkin. Mä muistan myös, että meidän kampuksella järjestettiin tämmöiset yliopistofestarit, ja nämä on tosi iso juttu Koreassa. Siis jokaisella yliopistolla on festarit, ainakin silloin oli, ja ihan valtavassa mittakaavassa. Siis yliopistot oikein kilpaili siitä, että kuka saa ne parhaat K-pop-artistit sinne esiintymään. Meidän kampuksella oli isoin ehkä, ketä siellä oli, niin oli Girls' Day. Mä tiedän, onko se tänä päivänä iso, mutta silloin se oli niinku koko ajan radiossa ja niinku isosti esillä. Ja sitten oli semmoinen kuin IU, oli myös silloin iso, joka oli meidän kampuksella esiintymässä. Mutta sitten mä rupesin googlettamaan, että kun mä halusin nähdä ihan älyttömän paljon ton 2NE1-yhtyeen, joka silloin vuonna 2011 oli siis ihan The-bändi, siis oikeasti tosi iso, niin se oli yhdellä yliopistolla sitten Soulissa, ja mä lähdin mun kämppiksen kanssa sitten sinne Souliin niille festareille. Ja parastahan näissä on se, että nämä on siis ilmaiset festarit kaikille. Ja sit kun sä meet sinne, ne antoi sulle vielä jotain, niin kuin sä sait sukat ja maitopurkin ja pullan. Siis niin kuin, että okei. Ja no, päästin näkemään 2NE1 siellä. Et siellä oli ihan älyttömästi kyllä väkeä, varsinkin sitä loppuiltaa kohti. Et mä muistan, että se 2NE1 oli vielä jotenkin tosi myöhässä, että niiden piti tyyli esiintyä 9. Ja sitten se oli varmaan puolen yön tai jotain, kun ne lopulta sitten sinne tuli. En tiedä, mikä juttu siinä sitten oli, mutta päästin näkemään. Oli aika jees. Mulla oli yksi paras kaveri myös niin kuin paikallisista, eli semmoinen korealainen tyttö, joka oli yksi niistä tuutoreista, mutta me hengattiin aika paljon ihan kahdestaan. Se kutsui mut moneen juttuun mukaan. Esimerkiksi me käytiin kattoo baseballia. Baseball on tosi iso juttu Koreassa ja se oli hirveän hauska kokemus, että siellä oli Lotte Giants, se joukkue, mitä me kannustettiin, ja Lotte on siis tämmöinen korealainen valtava ketju, joka myy aika lailla mitä tahansa, mutta niillä kannattajilla oli semmoinen juttu, että laitetaan Lotte supermarketin pussit päähän, semmoiset oranssit pussit. Mä muistan, oliko se silloin, kun se oma joukkue on voittamassa vai mitä, ei mä muista, mutta joku juttu siinä oli, että okei, nyt laitetaan nämä muovipussit, ja sitten niillä faneilla oli myös tapana tehdä semmosia viuhkoja niin kuin vanhoista sanomalehdistä. Se oli jotenkin tosi hauska kokemus myös. Tämä mun korealainen kaveri kutsui mut myös käymään hänen kotikaupungissaan Ulsanissa, joka on sitten ihan tuolla niin kuin kaakkoisrannikolla lähellä Busania. Ja se oli myös hirveän kiva päästä käymään vähän pienemmässä paikassa. Toki sekin on suht iso tämmöinen kuin teollisuuskaupunki, mutta huomattavasti pienempi kuin sitten vaikka tämä Seoulin alue. Ja pääsin käymään niillä, mä olin niillä yötä. Se oli ihana jotenkin, mä sain siellä oma huoneen ja oli ihana herätä aamulla siellä semmoisen niin kimchi-padan tuoksuun. Se oli jotenkin, jäi mieleen, että nyt on niin kuin tosi jotenkin korealainen kokemus. Ja niillä oli tosi kiva koti muutenkin ja tosi ystävälliset vanhemmat, vaikka he eivät englantia puhuneetkaan, mutta me tultiin hyvin toimeen. Ja sitten mä pääsin käymään myös heidän sukulaistensa häissä. Eli pääsin korealaisiin häihin, mikä oli kans hirveän hieno juttu kyllä. Ja sitten me vielä käytiin Busanissa ja nähtiin se mun kaverin kavereita ja hengailtiin siellä. Ja siis jotenkin ehkä parhaita juttuja on ne, kun on päässyt sit niinku paikallisten kanssa kokemaan niitä paikallisia juttuja, niitä sitä arkea. Et mäkin on sitten, kun mä oon toiminut myös itse tuutorina täällä Suomessa, just siellä Jamkilla, niin kun mä otin vastaan ulkomaalaisia, niin mäkin pyrin siihen, että pystyisi näyttämään sitä niin kuin ihan normaalia arkea, kutsua kaikki juhliin, mitä kavereiden kanssa, kutsua mökille tai ihan tämmöistä niin kuin perusjuttua. Ja sieltä on tullutkin justiinsa, mä kävin yhtä mun kaveria Japanissa, kenen tuutorina olin Suomessa, niin yksi kerta tapaamassa, niin hänen äitinsä oli niin kuin sanoi sillä, että oi vitsi, kiitos tosi paljon, että kun sä oot näyttänyt sitä niin kuin oikeasti sitä suomalaisuutta tälle mun tyttärelle. Että tää nyt on vähän tämmönen sivuraide, mutta suosittelen kaikkia lähteä mukaan kyllä tuohon tuutorihommaan myös. Ja sit kun sä näytät muille sitä ihan sun perusarkea, niin vastavuoroisesti se on kiva mennä sit sinne sun vaihtomaahan ja saat sitä samaa kokemusta siellä takaisin. Koreaa mä en ihan hirveästi oppinut siinä aikana, kun mä tuolla olin. Et mä en tiennyt oikeastaan yhtään ennen kuin mä menin Koreaan. Ja ihan niitä jotain perusjuttuja siellä oppi, että oppi lukemaan ja sitten jotain niin kuin tosi yksinkertaisia keskusteluja, mitä voi käyttää just jossain kaupassa tai ravintolassa tai tällainen.
Toki sieltä on jäänyt sillain päähän jotain tommosia perusjuttuja, mitä tänäkin päivänä vielä muistaa, ja aika hyvin pystyy lukemaan myös koreaa, mutta en mä tiedä tietenkään, mitä se tarkoittaa, mutta ehkä olisi voinut vähän enemmän myöskin itse opiskella siellä sitä kieltä. Toisaalta myös ne oppitunnit tuntuu, että ne oli ehkä vähän liian semmoista easyä, että siellä ei ehkä vaadittu niin paljon kuin ehkä olisi itse toivonut, että vaaditaan, mutta sitten se oli aika kiva kanssa se Korean yhteiskunta- ja politiikkakurssi. Siinä se professori oli tosi niin kuin asiantunteva ja osaava, se puhui tosi hyvin englantia. Ja sitten jäi näiden mielenkiintoisten oppituntien lisäksi mieleen se, että tämä professori vei meidät siis kerran klubille Souliin. Ja sitten se oli sellainen, minä maksan, että tämä on täällä tapana, että opettajat vie opiskelijat sitten johonkin vaikka syömään tai klubille, en mä tiedä, mutta siis me käytiin syömässä ensin, ja sitten me mentiin klubille, se oli vielä varannut sieltä semmoisen niin kuin yksityisen jonkun kopin tai semmoisen, ja tosiaan se maksoi niin kuin sen koko homman. En tiedä, onko se normaalia, mutta se jäi jotenkin mieleen, että okei, että on tää vähän erilaista ehkä tää opiskelu täällä Koreassa kuin mitä Suomessa, mutta siinä jälleen kerran pääsi jotenkin sitten ihan eri tavalla mukaan siihen paikalliseen menoon. Sitten mulla oli se matkailukurssi ja siinä meidän piti tehdä joku tämmönen ryhmätyö, valita joku aihe, mitä me tutkittiin, joka liittyy siis matkailuun. Ja meitä oli sitten 3 korealaista ja minä, jotka valittiin aiheeksi Suvonin vessaturismi. Aiheena on sillä, että mitä? Mutta se oli siis ihan sairaan hauskaa tehdä, koska Suvonissa aikaisemmin oli siis ilmeisesti aika huono vessatilanne, siis oli tosi huonoja julkisia vessoja, ja sitten oli tulossa nämä jalkapallon MM-kisat Souliin ja Suvoniin, eli osittain ne pelattiin myös Suvonissa, en nyt äkkiseltään muista mikä vuosi se oli, mutta vähän ennen niitä kisoja, niin tämä Suvonin pormestari aloitti sitten tämmöisen Kauniit vessat-projektin, että kaikki Suvonin julkiset vessat uudistettaisiin, niistä tehdään jotenkin tosi moderneja ja hienoja, ja sitä ne oli yhä siinäkin päivänä. Mä en tiedä tietenkään, miltä ne nyt näyttää, mutta ainakin silloin 9 vuotta sitten tosi jotenkin niin kuin moderneja ja mielenkiintoisia vessoja. Ja tämä Suvonin pormestari teki omasta talostaankin vessanpöntön mallisen. Ja tämä on sellainen kuin museo tänä päivänä siellä Suvonissa. Ja siis aika jännä aihe kyllä. Se jäi kans mieleen ja siinä pääsi jotenkin kans kaveraamaan sitten näiden paikallisten kanssa, että niistä kanssa, ketkä oli mun ryhmässä, tuli sitten sillä lailla aika läheisiä ihmisiä kuitenkin tuolla Koreassa, että parhaita kokemuksia ehdottomasti just nämä tämmöiset ryhmätyöt ja jotenkin koulun ulkopuoliset aktiviteetit, vaikka toki nämä oppitunnitkin oli mielenkiintoisia. Tuossa kun katsoin noita videopätkiä YouTubesta, niin huomasin, että siellä kommenteissa joku oli kysynyt, että mitä tämä niinku maksaa, tämmöinen vaihto, tai että onko siihen niinku taloudellisesti varaa, niin mä olin sitten vastannut siihen, että on, koska mä sain silloin siis Kelalta noin 500 € kuukaudessa, ja sen lisäksi Jamkilta sain 200 € kuukaudessa tämmöistä stipendia, eli 700 €, ja se asuminen siellä Suvonissa, siellä kampuksella, se oli ilmasta. Eli todellakin sillä 700 € kuukaudessa pärjää. Siellä Suvonissa tai ylipäätään Koreassa oli jotenkin paljon halvempaa vielä kuin mitä mä olin ajatellut. Että mä olin ennen sitä matkustanut Japanissa ja mulla oli ehkä vähän semmoinen mielikuva, että ehkä se on about sama hintasta, mutta kyllä se on Koreassa huomattavasti halvempaa kuin Japanissa. Että se asuminen eihän se mitenkään kummonen ollut, että se oli tämmöinen yksi huone, jossa oli 2 tyyppiä samassa, eli 2 sänkyä, sitten oli hyllyt ja kirjoituspöydät siinä. That's it. Mutta mulla oli siellä kiva kaveri tuolta niinku Jamkista, että tuttu ihminen, tai no ei ollut itse asiassa tuttu, me tavattiin ensimmäistä kertaa siellä Koreassa, mutta me oltiin oltu vähän aikaisemmin niinku netissä yhteydessä ja meillä meni tosi hyvin, ei meillä ollut mitään niinku riitoja tai muuta, että vaikka asuttiin samassa huoneessa, niin oli ihan mun mielestä mukava kokemus. Ja sitten siinä oli yhteiset noi keittiöt ja vessat ja pesuhuoneet. Se oli sillä, että oli niinku naisten ja miesten kerrokset, että miehet ei saanut tulla sinne naisten kerrokseen ja naiset ei saanut mennä miesten kerrokseen. Mutta täytyy kyllä sanoa, että mä oon tosi kiitollinen Jamkille, että mä pääsin kokemaan näinkin paljon kansainvälistymistä mun matkailuopintojen aikana, nimittäin tämän Korean vaihdon lisäksi, joka oli siis 1 lukukausi, niin mä olin 1 lukukauden Japanissa, Fukuokassa, ja sitten mä olin vielä 1 kevään työharjoittelussa Japanissa. Eli mun 3,5 vuoden opinnoista mä olin käytännössä jokaisen kevään jossain ulkomailla.
mikä oli mun mielestä ihan todella mahtavaa, että se oli mahdollista tehdä näin ja sit sai näitä stipendejä ja muita, joten kyllä kannattaa ehdottomasti silloin, kun opiskelet täällä Suomessa, oli se sitten ammattikorkeakoulu tai yliopisto, niin hakemaan vaihtoon, koska nämä on ihan mielettömiä kokemuksia. Tässä oli nyt vähän tämmöistä ajatuksen virtaa mun vaihto-opinnoista Koreassa. Siitä on tosiaankin 9 vuotta aikaa, joten mä en ihan kaikkea muista, mutta jos jotain kysymyksiä nousi, niin kommentoi ihmeessä alle, niin mä voin yrittää parhaani mukaan vastata. Tai jos haluat nähdä jatko-osaa tähän, nimittäin mä voisin tehdä vastaavanlaisen sieltä Japanin vaihto-opinnoista ja Japanin työharjoittelusta. Jos kiinnostaa ne, mulla on niistä myös vähän jotakin videomateriaalia, niin laita ihmeessä kommenttia, laita peukkua, niin tehdään jatkossa myös semmosia. Mut kiitos kun katsoit videon, me nähdään jälleen ensi kerralla. Moikka!